vajaalla 104 kilometriä. Talvisodassa 21. helmikuuta 40. Venäläiset pommitti ja sieltä pojaa. Siellähän on Pajalan kirkko. Ja tämä on ollut vähän mysteeri tämä. Tosiaan äiti on ollut 12-vuotias silloin talvisodan aikana, niin se kertoi, että Pajalaa pommititte. Ja löysin yhdestä kirjasta, löysin sitten mainintaa vähän sen tästä Pajalan pommitusta. Rottin nimismies tästä Pajalan pommituksesta teki selvityksen. Yksi asuintalo, yksi navetta ja mitähän niitä muuta meni, niin kirkkokin kärsi vahinkoja. Ja ihmetyttää, että miksi ne tätä kävi pommittamassa, mutta ne lähti Murmanskista 7 pommikonetta. Niiden tarkoitus oli pommittaa Rovaniemeä, mutta ne tekivät suunnistusvirheen, eksyvät tänne ja pommitti vaikka suunnistivat tänne, suunnistusvirhekö tuli, ja tästä meni esimerkiksi, oliko 14 tai 11, niin näitä antiikki-ikkunaa rikki, ja ruottalaiset teki venäläisille ukaasin tästä näin, ja nimismies laski, että näitä kustannuksia, mitä tästä tuli, tästä Pajalan pommituksesta, tuli 43 000 kruunua. Kollantain kautta esittivät virallisen anteeksi pyynnön, niin Molotovi pyöristi sen 40 000 ruunua. Ja näitä pommikoneita oli 7, tiputti vain 48 pommia, mutta pääsääntöisesti niin rakennukset kärsi vain tuhoja, että esimerkiksi henkilövahinkoja ei tullut ollenkaan. Ja sitten vielä näistä pommikoneista yksi tipahti tuonne Vuotsoon, sillä loppu polttoaine. Suomalaiset ottivat omahan käyttöön sen kunnostuksen jälkeen. Niin, tuosta Pajalan pommituksesta vielä tosiaan, että 48 pommia tiputettiin. Ja niitä oli 7 konetta, jotka lähti Murmanskista. Tarkoitus oli mennä tuonne Rovaniemelle. Tekivät navigointivirheen ja sitten katsoo, tämä Pajalahan on yhteen laihin niin kuin Rovaniemi. Rovaniemihan on Kemi-Ounasjoen risteyksessä ja tämä Pajalahan on sitten niin Tornionjoen varressa, niin venäläiset erehty. Ja tosiaan se yksi kone polttoaine loppui ja tippui Vuotsosta lounaaseen niin 18 kilometriä. Sieltä suomalaiset sai niin 2 hengissä ja konekiväriampuja niin ilmeisesti oli pistänyt vastaan, niin menetti henkensä. Niin nämä venäläiset kuulusteluissa olivat sanoneet suomalaiset, että ei, kyllä he on Rovaniemeä pommittaneet. Toilusessa pommitti Pajalaa. Ja Molotovi tosiaan pihinä miehenä. Ruotti esitti korvausvaatimuksen 43 000 kruunua. Molotovi pihinä miehenä pyöristi sen 40 000 kruunuun. 12.40 tiputtivat 48 pommia tosiaan tähän Pajalan tässä tämä kirkko tähän ympäristöön. Yksi navetta, yksi asuinrakennus ja muita rakennuksia. Henkilövahinkoja ei tosiaan tullut. Nyt tässä on niin paljon asutusta tässä kirkon vierellä, että nyt jos tiputtaisi samammalle sen määrän, niin aivan varmasti tulisi enemmän tuhoja.